että sinäkin kehtaa. Tommoseksi oot itses päästänyt. Ja vielä valtion kustannuksella. Hyi! Ei plat syrjää. Jumalatonta elämää. Kyyrölä. Kyyniö. Käläinen kyyky. Arvo Ilmari Johannes. Kahvia ei ole tarjottu. Ja jotain päivärahoja on heitetty niin kuin muita koiralle. Nyt se on sen siunaaman tien kadonnut. Aivan, kyllä. Aivan luita, kyllä. Hetkinen. Mutta osoite on tässä. Ja ei sentään, täälläkin on näitä irtisanomisia. Ja hänkin oli niin hauska puheissaan. Kawasaki! Kawasaki! Ote! Mutta osoite toimisto varmasti. Järkyttävä. Voi voi. Mutta jos kuitenkin täyttäisitte tämän kaavakkeen. Siinä vaan osoitteita selaatte, vaikka ei ole asuntoja. Niin. Jos koetta sitten näistä. Et näistä. Niin sitä on ollut irtisanomista jossain määrin. Kuka nyt täällä viihtyisikään? Mitä hyvästi päivää vaan. Päivää. Hyvästi. Eikä taaskaan kahvia. Oh, my God.